Jalolla, Jalo maalin taakse Kinnuselle, Kinnunen Kailialalle, Stenfors. Hautaniemi kokeilee, hyvin peittää Iiskola. Suomela, pallo eteenpäin Iiskolalle, Iiskola kääntää Kainulaiselle ja Kainulainen yrittää ohittaa Kailialaa. Tämä kaksikko painaa päätyyn ja hyvä kaksikkaappailu, voitto ja siitä tulee Heikki Iiskolan maali. Oilers iskee alivoimalla ja Justus Kainulainen voittaa kaksikkaappailun Miko Kailialaa vastaan 100-0 ja sen jälkeen poikittaisyöttö. Iiskolan pyssy laulaa ja lukemat ovat ajassa 10-17. 1-0 ja Oilersille viides alivoimamaali tähän kauteen. Heikki Iiskolalle toinen alivoimamaali. Myös syöttäjä Kainulaisella löytyy yksi tililtään. Ja tuossa keskialueen kaksin vajaa 10 sekuntia vielä TPS:llä ylivoima-aikaa. Kailiala kääntää Kinnuselle. Kinnuselta pallo hieman karkaa. Pitää se kuitenkin omalla joukkueellaan. Keskitalo hyppää askiin. Viidellä viittä vastaan mennään. Pallo Kailialalle. Kailiala, Stenfors. Stenfors Kailialalle. Kailiala näppärä yritys ja on saada siitä vielä pallon mukaan ja Kinnunen tasoittaa. Jos oli Miko Kailiala ottamassa iskua tuossa ensimmäisessä takaiskussa, niin nyt kyllä rakentaa omalla vahvalla liikkeellään ja haastollaan TPS:lle tilaisuuden tasoitukseen ja se myös tulee. Tästä lähtee Kailiala ja aika ovelaa harhautusta. Hieman onnekkaastikin pallo sitten lopulta Kinnuselle, mutta tästä kaikki saa lähteä. Olli Kinnuselle 7. maali tähän kauteen. Vain hetkeä sen jälkeen, kun Oilers on tullut tasalukuiseksi. TPS tasaa tilit ja lukemat ovat 1-1. Fitsner, Raikamo ja Lindfors. Raikamolla toki tällä kaudellakin muutama ottelu jäänyt väliin, mutta pystynyt varsin paljon pelaamaan jokaisella kaudella. Näin ei ole ollut, vaikka pitkään Raikamo on mukana ollut. Nyt tulee Lainelta harhansyöttö. Talvitie tarjoilee Holopaiselle ja Holopaiselta kaunis passi takatolpalle. Pyry Luukkonen lähtee tuohon ensimmäiseen tilanteeseen. On siellä kylellään ja Holopainen tarjoilee Kasper Fitsnerille kyllä melkoisen karkin Talvitien laukauksesta. Pallo Laineelle ja sen jälkeen Laineelta syöttö suoraan Talvitien lapaan ja tästä Luukkonen heittäytyy, on auttamatta ulkona tilanteessa. Riku Holopaisen maltti on rautaa ja Kasper Fitsner pääsee nautiskelemaan ketjukaverin namupassista. Lukemat 2-1 näissä 16-45. Nurminen Jalolle. Jalo Kailiala. Kailiala Nurmiselle. Nurminen Jalolle ja Hoikkanen tekee liikettä. Jalo hakee nopeaa kääntöä keskustaan ja Hoikkanen käy loppujen lopuksi pallon riistämässä takaisin TPS:lle. Nyt löytyy Miko Kailiala takatolpalta. Hoikkanen ei onnistunut, mutta Kailiala onnistuu. Eero Jalo syöttää. Ja tämä teho kaksikko iskee Kailialalle 47. tehopiste ja 28. maali. Tuossa vielä tuo Hoikkasen paikka ja siitä seurannut Kaltiaisen torjunta. Miko Kailialalla 1+1 tänään ja Eero Jalo löytää jälleen ketjukaverinsa. Tuossa tulee ensin hieman heikompi yritys, mutta sen jälkeen todella hienosti ja Justus Kainulainen on tilanteesta myöhässä. Ei saa tilannetta katkia. Miko Kailiala laittaa sillä varmuudella, millä niin usein maaleja tekee. Lukemat 2-2. Kohtalaisen rauhassa toisessa erässä. Ensimmäisessä erässä Luukkoselle merkattiin 3 torjuntaa, Kaltiaiselle 5. Jalo, Hoikkanen, Jalo kohti takatolpaa ja Kailialan laukaus menee sisään. Miko Kailiala iskee pienestä pompusta illan toisen maalin ja on kyllä tulikuuma mies Miko Kailiala tänään. Nyt varovasti niiden käsien kanssa, etteivät pala nimittäin. Miko Kailiala on kovassa iskussa. Ensimmäinen maali. Siinä Kailiala oli seuraamassa läheltä, kun Justus Kainulainen riisti pallon, mutta katsokaa tätä laukausta. Erinomainen suoritus ja jos käytän tällaista klisettä kuin maalintekijän maali, niin tuossa oli sellainen. 37 pistettä, edellinen pisteennätys kaudelta 16-17, 25 pistettä, mutta nyt hätyttelee. Nuori mies Jalo jo 40 tehopisteen rajaa, Kailiala puolestaan 50, kun se on kahden pisteen päässä. Jaakko Hautamäki iskee seuraavan, tekee siitä vielä tuollaisen jousipyssy tuuletuksen. Ei siinä mitään väärää, Niklas Niiranen syöttää ja Hautamäki 4-2. TPS nappaa pikavauhtia kahden maalin karkumatka ja Jaakko Hautamäki, jolle kausi on ollut vaikea, saa siitä onnistumisen. Niiranen Hautamäelle aivan vapaana on Hautamäki. Markkola ei pääse kurottamaan syöttöön ja Hautamäen iholla ei ole sitten yhtään ketään. Ja tästä myös tuuletus, jota varmasti on harjoiteltu kotona peilin edessä. Hoikkanen antaa pallon pari metriä liian edestä ja päätään pyörittellen tulee uudestaan sitten
puolen kentän seudulle ja valmiina laittamaan uudesta palloa liikkeelle. Janne Hoikkasella 24 pistettä tällä kaudella. Nurminen Kailialalle. Nurminen tulee taustalta. Nyt on Jalo paikka ja Jalo laittaa pallon sisään. 2-5 ja lentokone tuuletus päälle. Tuo vanha klassikko. 44-49 Eero Jalo. Kolmas tehopiste tähän iltaan ja kahteen edelliseen kamppailuun. Jalo iskenyt peräti 8 pistettä. Hänellä on tällä hetkellä 98 pistettä kasassa salibändiliigan uralla, joten tuo 100 pisteen rajapyykki lähestyy Eero Jalolle kovaa vauhtia. 2-5 lukemat.